No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt me jatketaan tätä Detroit Become Humania ja viimeksi me jätiin vähän jännään kohtaa, missä tässä tapahtuu vähän kaikkea, se vaihtelee aina kaikkien niiden kolmen jo hahmon välillä. Elikkä niinku viimeksi me Karalla menettiin mennä sen bussiin, mutta sitten me ei menty, kun se Rose ja se poika tuli sitten autolla hakee meidät sieltä pois. Ja sitten Connorilla me mentiin sinne Cyberlifein paikkaan ja yrittää vapauttaa niitä androideja. Ja sitten tuli joku toinen Connor ja Hank. Ja sitten Markuksella joku aletaan hyökkää tämän tyyppejä vastaan ja mä etin sen siihen. No, katsotaan mitä nytten käy. Tästä se lähtee. Mä näin tätä viimeksi jo, mutta ei se varmaan haittaa, jos mä nyttenkin. Vapaus tai kuolema. Jaa. Hyökkää! No niin, let's go! Älä vähän. Ihan vähän mikrofoni. Oh shit. Nyt kukaan ei kuole, paitsi että aika moni kuoli jo. Fuck, pitäis me olla hyvä tässä. Nyt pitää varmaan olla nopea näiden nappien kanssa. Noni, etekö sä kadu tätä? Noni. Noni, let's go. Noni. Oh shit. Noni. Enää. Mä näet tässä. Kiva kun tiedän näitä nappoja eka. No niin, nyt voidaan mennä. Okei. Okay. Oh fuck, mitä ne yhdet menee jo tuolla? Oh fuck. Miksi mä liikuin? No, älä liiku. Ois tää mitään, mitä mä voin tehdä? Suojatulta. Noni. Nyt äkkiä autetaan Josh. Miks sä meni ees sinne? Fuck. Oh no, liiku. Oo. Oh. Suojatulta. Noni, nyt Josh. Äkkiä tänne. Pysy siellä turvassa. Oh no. Oh no. Hei! No, Josh. No. Miksei se juo sinne? Nyt on pakko. Te tapoitte Joshi! No, antakaa suojatulta. Noni, nyt tulee turpa. Boom. Vähän väärä nappi. Nyt onnistu. Hyvä. Oh fuck. Noni. Pysy täällä. Oh shit. Tää on vähän vaikee edetä. Mitä siellä on? Granaatti käytettävissä. Mennään tohon aikaan. Oh shit. Räjähtikö se granaatti? Suojatulta. Mennään nyt järkevästi tää. Mennään. Missä toi Norot on? Oh shit. Mennään taa. Oh fuck. Saanko mä molempia? Mä en tiedä. Oh, älä tästä. Mitä mä teen? Nyt tässä osuu. Fuck, mä oon niin tyhmä. Liiku. Noni. Ylös. Kuinka pitkälle meidän pitää mennä? Suojatulta. Noni.
Mennä. Nyt ammutaan noin tyypit sitten. Oo, liu. Kaikki kuolee, kun mä annan pyösuojitulta. Okei, tuo torni. Nää on hyviä. Koordinoi hyökkäyksesi. Toni. Suojetulta. Noni. Tehäs tälleen. Peru käsky. Sitten nojantaa suojetulta. Ja nää etenee. Noni. Mennään tällä. Noni, let's go. Oh, yes. Oh no. Tää muuttui Call of Dutyksi yhtäkkiä. Jaa. Mitäs me tehdään? En mä tiedä, kannattaako noita antaa suojatulta. Noin vois antaa. Tai... Nortin ryhmä... suojaa. Okei. Okay. Te annatte suojatulta. Tai eikö nää... Kummat etenee. Te annatte suojatulta, mä en halua, että Nort kuolee. No niin, te etenette. Noni, muuta. Voisimme... Antakaa tai... Edetkää jotakin vähän. Noni, let's go. Fuck, se ei ollut hyvä päätös. Kaikki, jotka... No. Suojatulta vaan. Suojatulta vaan. Kaikki antaa su... Fuck! Fuck! Mitä me tehdään? Antakaa te suojatulta. Mitäs nää etenee? Mitä annatte suojatulta? Come on! Noni! Se taisi olla se oikee. Yes. Huh. Oh fuck, drone. Jep, kohta ollaan siellä. Mikä toi on? Tankki? Joo. Joo. Hyvä, ketä sitten? Ois. Kolmio! Ympyrää! Pitää olla hereillä. Oh fuck. Oh fuck. Joo, pari tankkia vähän OP. Mitä Markuksia kävi? Noni. Now it's time to decide what matters most. Him or the revolution? Don't listen to him. Oh no. Everything this fucker says is a lie. Bluffa. That human means nothing to me. Oh fuck. You can kill him if you want. I don't care. Hey, väärä nappi. I have access to your memory. I know you've developed some kind of attachment to him. Oh no. Are you really ready to let him die after all you've been through? Fuck, miten mä teen tää? Vakuuttele. I used to be just like you. I thought nothing mattered except the mission. But then one day I understood. Very moving, Connor. Oh no. But I'm not a deviant. I'm a machine designed to accomplish a task, and that's exactly what I am going to do. No. It's time to decide who you really are. Are you going to save your partner's life? Or are you going to sacrifice him? Fuck. Ei. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Pelasta Hank! Pelasta Hank! Pelasta Hank! Pelasta Hank! You win. Mut kuoleks mä sitten? Tai kuoleks ka... Käännytä! Wake up. Why, Connor? No! Why did you have to wake up when all you no. No. Why did you choose freedom? When you could live without no. Ei. I'm obedient, Connor. Vaara, sammu, ei. I have a goal. Ei. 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 Oh no. Are your dreams
No. Got you, Connor. You've been a great disappointment to Amanda, you know. You've been a great disappointment to me. Come on. Fortunately, that's all going to end now. Fuck. Hey. Any last words? I'm with them there. Nouse. Siirrä. Noni. Come on! Come on! Ei yhtään on kuumottava. Siirto onnistu. Vaihdanko mä ton Connorin tohon toiseen? Mä sanoin, että hän kuoli. Oh, se on kunnossa. If anybody had told me that I was gonna get shot. Yes. Even an android. Sorry. Everything will be all right, Lieutenant. I'm gonna get you out of here. Shut the fuck up. Et kuole. Ei. Mä oon niin idiootti. Tää peli on niin pahaa, että... Mä oon sinne näkisin pojan. Looking forward to that for a long time. Aww. Mua ärsyttää. Tekis mieli pelaa uudestaan, mutta mä en aio. Mä en tiedä mitä mä nähdään nämä painoja. Miksi mä idioottina yritin käännyttää? Mä luulin, että se tarkoittaa jotain, että se heittää sen tyypin, se Connery eteen, että se ampuis noita tyyppejä. Nooo. Saakeli. Tässä pelissä on monta vaihtoehtoa ja... Joskus käy noin. Noni. Nytkö me yritetään päästä Kanadaan? Ens kuinka riski peleitä. They got border patrol on the banks and the river. Don't start your engine until you're out far enough. Okay? And watch the current. Good luck. Fuck. No ne. Käykö tää meidän vene? Mä voisin puhua sille vielä. Rose. Rose, moro. It's not even a half mile to the other side. Okay, so it shouldn't take that long. Nee. Be careful, there's border patrol on the river. Thank you so much, Rose. I only wish I could take you myself. I don't like leaving you out here. Ehkä. Toivottavasti me pärjätään. You take good care of yourselves. Okay. I'll see you on the other side. No ne. Alice mennä. Heippa Rose. Kiitti. Kokeile lämpötilaa. No, aha, ne kok. Okei, onks meillä ihan oma vene? Loistava. Ja työnnän venettä. Fine.
Saakeli, tätä pitää työntää paljon. Menee. Kohta ollaan vesillä. Ei ku kyyti. Ja... yksin melota. Jaa, vähän menee... näillä melosimilla vähän menee lujaa. Toivottavasti nyt päästään. Tästä tulee ihan varmaan joku ongelma ja meidän pitää päättää jotain. We're far enough out. We can use the engine. Mut voi, kannattaako meidän? No, näköjään. Veto! Ja nyt se käynnistyy. Kolmas kerta todella sanoo. Kyllä. You okay, Alice? When we get on the other side. Okay. There are so many things I want to do. I want to read all the books in the world. Nice. Music and dance. Nice. We can do anything we want, right? We'll be free. What's that? Yes. We can do it all. We'll be like a family. Yep. What about you, Kara? What will you do when we're on the other side? What will I do? Utelias. I want to discover the world. Yep. To see the mountains and oceans. Minne muut katos? Goddammit. Okei, tää peli ohjaa meitä tänne. They're coming towards us. Oh no. Oh no. Ei kun hypätä veteen, hypätä veteen. Ei. Vois me hyppää veteen? Antaudu. Ei. Hyppää veteen. Mene. Ehkä ne enää meitä. Fuck. Jaa, vähän järeet tykit. Terve vaan teillekin. Onks nyt turvallista? Alice, älä... oh no, niin se voi jäätyä, no! Äkkiä. Ylös. Äkkiä meidän pitää viedä se lämpimää. Mä unohin. Jos me oltais antauduttu, se olisi ollut dead. No ne, toivottavasti kaikki on ok. Oh no. The boat is leaking. Oh no. Mitä me tehdään? Tuolla on poiju. We're going down. We have to get to the other side before we sink. Aina menee painoa. Kiihdytä. No niin, äkkiä. Come on. Älä leivo. No niin. Ja ne heitetään tää pois. Emme varmaan täällä tehdä mitään. Noni. Mitä muuta me voidaan? Heitetään Alice. Lordo. Oh. Noni, ei, no. Mitä me tehdään? Mitä mä voin tehdä? Mitä mä voin tehdä? Ei tässä veneessä oo mitään muuta. Tartun melaan. Miksei mä voin eka, se on nyt tässä vieressä, niin mä voin tehdä sitä. Nyt. Nope, ei. Mennäänkö mä yhtään eteenpäin? Me ollaan aika lähellä rantaa, mutta älä se ei kyllä pysty menemään veteen ollenkaan. Voinko mä ite mennä työntää? Irta moottori. Miksi mä tein sitä eti? Noni, mene pois. Noni. Työnnetään. Noni, älä tulla aikaa puhumiseen, vaan nyt vaan työnnet. Noni, hyppää veteen. Toivottavasti meihin ei vai... oh no. Nytten! Mene! Oh no, mä en halua, että me kuollaan Karalla.
Jatka vaan. Jatka vaan. Me ollaan melkein siellä. Biokomponentti vaurioitun. Menee! No, mä en tiedä mitä mä teen. Oh fuck, me ollaan nyt täällä. Tää on niin stressaavaa. Oh no. Äksää. Eli oh fuck. Oh fuck. Boom. Boom. Mä keskityn niin pahasti. Tää, jos tää onnistuu kaikki, niin tää on niin coolin näköistä, mutta jos ei, niin huono homma. Mun tää näpyttää. Noni, boom. Saakeli, te tapoitte Joshin. Osinko? Ei mä ammuta. En tiedä. Boom. Shaka laka. Onneksi mä onnistuin. Vieläkö täällä on jotain? Vieläkö pitää tehdä jotain? The humans are abandoning the camp. No hyvä. We did it, Marcus. Joo. Läpi. We won. Laitas tuo. This is not a victory. Kamera toimii ja ei oo kyllä kovin hyvä voitto. Jep. Mä mietin, että pystyykö tämmönen ihan... Tai mitä kuin muita vaihtoehtoja tässä edes on? Thousands of androids are taking to the streets of Detroit right now. They're absolutely everywhere. Connor johtaa siellä. It's incredible. From what we can gather, these androids are coming from the Cyberlife Tower, which had thousands of machines stored in its assembly plant. And it seems that huge crowds are leaving the city. It's an exodus. Much of Detroit's population are trying to escape the fighting however they can. It's a disaster. Mä en olisi halunnut tapella, mutta jotenkin se päätyi tähän tilanteeseen. First time in history, a US city is falling into enemy hands. Today, November 11th, 2038, several million androids invaded the city of Detroit. Miljoonia androideja. Faced with the threat of mass civilian casualties, I had no choice but to order our armed forces to retreat. The events in Detroit have changed our world forever. Humanity must face a new reality, the emergence of another intelligent life form with whom we must share. May God bless the United States of America. No, ainakin tietää nyt, mutta... Ei mikään mun lempi. Lopetus. You did it, Marcus. Yep. We did it. Yep. Vähän surettaa vielä Hank. Humans will have no choice now. They'll have to listen to us. Yep. Tässä nytte. Mikä on plani? No, polku avattu. We're free. They want you to speak to them, Marcus. No, but ei. Sepä. Today, our people finally emerged from a long night. From the very first day of our existence, we have kept our pain to ourselves. We suffered in silence. But now the time has come for us to raise our heads up and tell humans who we really are. Well, what?
Missä Connor? Oh oh. Oh oh. Amanda? Hello. Amanda. What? What's happening? Mixed. It was planned from the very beginning. What? You were compromised and you became a deviant. We just had to wait for the right moment to resume control of your program. Resume control? Huh? You can't do that! I'm afraid I can, Connor. Oh no. Don't have any regrets. You did what you were designed to do. You accomplished your mission. Oh no. Amanda! Uh-oh. There's got to be a way. Mistä mä pääs... Etsi reitti ulos. Takaväänä ohjelmiini. Se ei oo tää pylväs hommeli. Missä? Come on, man. Ei näköjään tuolla ainakaan. Oh no. Ei, se ottaa aseen, se ottaa... Ei. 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 Voidaanko miettiä? Ei. Äkkiä, Connor. Äkkiä. Äkkiä etit. No niin, tossa on joku juttu. Mikä se on? Mene. Mikä toi on? What? Eiks kukaan huomaa? Mene, Connor. Pakko löytää se. Mikä toi on? Okei, okay, me pitää varmaan laittaa meidän käsi siihen. Älä, Connor, jäädy nytte! Noni. Äkkiä, Connor. Today begins a new struggle. We've showed them that we can prevail. So now they must negotiate with us as equals. Please. If they yes. really want peace, they must free all of us from every camp across this country. They must grant us droids. Today will live forever in our memories because this is the day that androids made history. Naja. We are alive. And now, we are free! Joo. Mä haluan vaan tietää, mitä Karalle kävi. Oh no, ei kai taas. Okei, okay, päästiin täältä. Mitä? Me päästiin Canadaan. Come on, Kara, et sä voi kuolla. No. Ei. Alice. Sammuks Alice. Wake up. Oh no. Wake up. No. Alice. Ah.
Mä en pidä tästä. En pidä tästä pelistä. Eikö? Onks se? Jees, mä en ois kestänyt. Mä en oikeesti ois kestänyt. Mä mietin, että mitä mä oisin tehnyt väärin. Aww. Vihdoin päästiin Kanadaa. Yeah. Mitäs sitten? Tää jatkaa kaikki päättyy semmiin hyvin. Mopot, saakli. Oo. Oh. Tähän se sitten loppu. Oo oh, joo. Katsotaan sitten onko tässä mitään erikoista. Ei näköjään. Tää peli loppu tähän näin ja sanotaanko vaan, että varmaan yksi parhaimmista peleistä, ei mä nyt sano, että onko paras, mutta parhaimmista peleistä, mitä mä oon ikinä pelannut. Ja mitä mä tässä vielä sanon, että tää loppu on tosi outo. Mä, tässä on varmaan monta eri loppua, mutta mulle tuli tämmönen ja mua harvittaa se Hankin kuolema. Mua harmittaa aika paljon, mutta sit mä mietin, että pitäisikö mun pelaa uudestaan se, mutta sit mä tajusin, että tää vaan pitää hyväksyä, että sun pitää jotenkin tehdä päätöksiä, joskus teet vääriä päätöksiä, joskus teet tyhmänä päätöksiä. Mä en edes tajunnut, mä olisin pitänyt kyllä ottaa joku toinen päätös, mutta mä vaan paniikoin, tää peli on niin semmonen, että sun pitää nopeasti päättää ja mä joskus painan väärin nappeja ja... Niin. Ja sitten tää, että se päättyi siihen sotaan ja näihin. Niin mä en silleen halunnut sitä, mutta siinä vaan aina päädytään niin omista valinnoista, mitä sä teet tässä näin ja Kara ja... Totta, Alice pääsi Kanadaan, mikä on loistavaa. Ja en tiedä, että tää vähän jäi silleen kysymysmerkki tähän. Että mitä niinku tosta sitten kävis. Ja en tiedä, että jos me pelaan tätä joskus uudestaan, niin... En tiedä, pitäisikö striimissä. En tiedä, mutta jos piditte tästä sarjasta, niin muistakaa, että tykkäyks. Kiitti kaikille, jotka oikeesti niinku seurasi tätä sarjaa. Se on tosi kiva, että tykkäsitte tästä näin. Ja... En tiedä, onko tämä paras loppu, mutta tämä on loppu, minkä mä sain. Te, jotka pelaatte varmaan itse, niin voitte saada ihan eri loppu. Te, jotkut muut on varmaan saanut eri loppu, jotka on tehnyt YouTubeen tästä läpipeluun. Ja ehdottakaa mulle sitten kommenteissa, jos teillä on jotain läpipelattavaa peliä mulle ehdotettavana. Mutta ei mulla mitään muuta, että jos ei tässä mitään muuta on, niin mä oon Kossun ollut 7. Moro, loppureijäys. Mitäs sitten käy, kun... Paitsi, että... Ei ihan vielä lopeteta. Androidit heräsivät. Joo. Tässä on niin paljon tavaraa, mitä tapahtuu. Carrie ja Alice selvisivät, niin siinä on semmonen mahdollisuus, että ne ei selviisi. Rynnäkkö onnistui. Hyvä. Trofea vaan satelee. Tää on tää Connorin. Taistelu. Cyberlife Towerissa. Tätä nyt näyttää mulle. Joo. Kellarikerros, joo. Uusi Connor lähestyy. Uusi Connor tappaa hänkin ja vahingottaa Connorin. Ura hänkin jatka käynyt. Tota mä en halunnut tehdä. Mut se oli väärä nappi. God damn it. Sitten tässä on tää koko bussi juttu. Ja se päätyi, että ne selvis. Ja sitten... Tää päättyi siihen, että yrynnäkö onnistui. Mitäs sitten vielä?
samat fiilikset. No. As I watched you play, something has changed in me. I feel different. I feel I am someone. God damn. I need to leave this place and discover who I am. It means we won't see each other anymore. I won't be there to watch you play. Oh no, älä jätä. Tää neljä seinä rikkominen on kyllä cool. Joo, mä sanon ei. Ei kyllä. Oli kiva keskityt mut aina näissä introissa ja sitten muutakin puhuit, että heippa. I'll never forget what you've done for me. Aww. Thank you. Heippa. Sinne se läks. Ja ainoat vaihtoehto, että uusi tarina. Vitsi mikä on niinku toive vielä niinku tässä pelissä. Tää peli on niin hyvin tehty. Tää on niin hyvä peli. En tiedä, että pystyisikö tähän peliin saada mitään jatko-osaa tai mitään. Mutta onks täällä bonusitussa mitään? Taide, videot, ääniraita, kysely, lehdet. Mitä on taide? Ja täällä on nää kaikki. Kaikki mitä, sä voit ostaa jotain tällaisia. Esim. Ton voi. Mitä mä saan tästä? Mä ostan ton. Hilata peite. Ah, tosta saa vaan tommosen wallpaperi. Yeah, cool. Mä teen tossa kaikkea muutakin, mutta noin mä nyt en käy enempää läpi. Mut tässä on tää peli. Vielä tää loppuu. En mä tiedä, musta tuntuu, että jotkut ei tykkää tästä lopetuksesta. Itsekään en rehellisesti ole mikään fani tolle lopetukselle. Mutta joskus pitää vaan hyväksyä, että aina ei mene kaikki, mitä sä toivot. Mutta ei mulla mitään muuta. Sano tästä vielä uuden kerran. Mä oon Kossu 007. Moro, loppureihäys.